Tatu Miettunen, sinä olet pitkän linjan Ilves-peluri, käynyt Ilves-junnuputken läpi ja nyt lähtee ties kuinka monis kausi liikkeelle. Mikä on saanut miehen pysymään Tampereella? No, Tampere on upea kaupunki mun mielestä ja kyllähän sillä on, että kun on tosiaan kasvanut Ilveksessä, niin kuin sanoit, jo pitkä pätkä tässä tullut oltua ja saanut seurata tässä vieressä tämän organisaation kasvua ja siinä rinnalla itse kasvanut ja pojasta mieheksi, näin kuin voisi sanoa, niin kyllähän niin kuin jotenkin tuntuu kivalta ja luontaiselta olla täällä ja sellainen tuntuu myös kivalta, että mua arvostetaan täällä ja itse arvostan tätä seuraa ja pidän tästä, niin mikäs tässä olisi? Olit silloin mukana, kun Ilves nousi ykkösestä Veikkausliigaan ja vielä Veikkausliigassakin pari ensimmäistä kautta teistä puhuttiin raksamiesten joukkueena, eli pelaajat kävi myöskin töissä jalkapallon ohella, mutta ilmeisesti se ei ole enää tätä päivää. Joo, että niin kuin sanoin, niin ollaan vähän menty organisaationa eteenpäin ja silloin saatu tästä vähän ammattimaisempaa, että kyllähän se silloin se oli osa meidän imagoa, se ehkä se tietty raksajengiä, että miten se sitten ehkä vähän heijasti meidän pelitapaankin, että oli paljon suoraviivaisempaa ja puolustettiin syvältä ja sitten nopeasti vastaan, että kyllä niin kuin siitäkin toisaalta meidän seuraa imago on kehittynyt siitä ja että se vielä kehittyy ja että ne ainakin mitä mä tunnen ja koen, niin kyllä ne vuodet on ehkä vähän takanapäin ja että toivotaan, ettei enää sitten tulevaisuudessakaan tarvitse välttämättä olla suurimman osan pelaajista töissä, että saa elannan tästä, vaan että pystyy keskittymään oikeasti tähän jalkapalloon ja viemään tätä seuraa eteenpäin ja niin kuin kohti menestystä. Ilveksellä on rakenteilla aika upea uusi jalkapallostadion. Se on varmasti sitten se yksi etappi siihen, että Ilves on aikoo olla yksi suomalainen suurseura. Joo, kyllähän se helpottaa ja tuo paljon lisää mahdollisuuksia ja kyllähän niin ainakin itsellä on vähän ikää Tammelaan kyllä, että onhan Rattinakin hieno paikka pelata, mutta et kyllähän se missä ne ekat kaudet pelattiin ykkösessä ja ekat kaudet liigassa ja Tammelassa ja se tunnelma mikä siellä oli, niin kyllä sitä on vaikea tuo Rattinassa saada. Että toivotaan, että kun tuo Tammela tuosta valmistuu, niin sitten saadaan vielä kaivettua se vanha tunnelma takaisin. Olet itse myöskin opiskellut aika ahkerasti jalkapallon ohella. Kuinka hyvin se on onnistunut? Siinä on kumminkin tarvinnut jonkin verran tehdä päällekkäisyyksiä. No joo, mutta kyllähän semmoiset asiat on aina sovittavissa. Ja että niin kuin, sillain jalkapallon kanssa on helppo, että kuitenkin talvet ei ole lähin hirveästi mitään kilpailullista. Ja silloin siihen kun painottaa ne opiskelut ja oikeasti tässä on iltaisin ja niin kuin reenien välissä ja muuten on paljon aikaa, että se vaan vaatii semmoista itsensä niskasta kiinni ottamista, että jaksaa tehdä hommia. Se on helpompaa mennä siihen sohvalle ja käynnistää pleikkaa tai tehdä jotain muuta, pitää hauskaa, mutta et niin kuin se kun joka päivä jaksaa sen 2-3 tuntia ottaa sivun siihen opiskeluun, niin kyllä se onnistuu ihan hyvin, että ei ole mikään este ainakaan opiskelulle, näin mä oon kokenut. Sinulla viime kausi oli vähän rikkonainen, siinä oli vähän loukkaantumista ja kuntoutumisen kanssakin ilmeisesti oli vähän ongelmia. Joo, että tosiaan nyt vuoden sisään kävi 3 kertaa polven kanssa tähystyksessä ja nestettä otettiin viime kaudella montakohan 5-6 kertaa pois kauden aikana siitä, että oli vähän vaikeaa niin kuin sanoit, mutta nyt tuntuu hyvältä ja sillain ehjä pre-seasonin tuossa alla ja sillain toivottavasti ei tarvitse enää siitä sen kanssa tapella tulevaisuudessa. Kyllä se semmoinen asia, mikä pitää aina ottaa tulevaisuudessa luultavasti huomioon ja sitten uran jälkeen katsella, että mitä sille tehdään, mutta nyt ainakin tuntuu hyvältä ja toivotaan, että se myös jatkuu. Ilveksen harjoituspelit tällä kaudella on mennyt vähän sillä, että omissa on kolissut, sanotaanko normaalia enemmän. Taas maaleja on tehty. Onko siinä nähtävissä jotain, että puolustuksen ehdolla on vähän niin kuin satsattu hyökkäyspeliin? No, ehkä sillä on vähän erilainen. Et ennen meillä on ollut semmoinen aika tiivis ja hyvä puolustuspeli ollut aina tälleen ennen kautta. Sitten on ollut ehkä ongelmia just siinä maalin taas, mutta nyt niin kuin sanoit, niin on ollut vähän niin kuin kääntynyt päälaelle. Mutta kyllä toi viimeinen harjoituspeli ainakin mun mielestä osatti sen, että kyllä me pystytään nollakin pitämään ja se oli siinä se meidän tavoitekin, että oikeasti pystytään pitämään nollat. Ja niin kuin kyllä se tulee tässä
ainakin lähdetään kauteen ja koko kauden mittaan tulee olemaan niin kuin ihan niin kuin tosi isossa roolissa, että kuinka vähän pystytään niin kuin päästään maaleja. Että kyllä se pitkäs juoksus pinnoja raavitaan niillä nollapeleillä ja niin kuin yhden maalin voitoilla kuin sillä, että tehdään 3-4 maalia per peli. Viime kaudella Ilves ainakin ajoittain kokeili myöskin 3 topparin alakertaa. Kuinka paljon siinä tavallaan se topparin pelaaminen, se rooli muuttuu vai muuttuuko se mitenkään? No totta kai se vähän muuttuu, että se on niin kuin verrattuna kahden topparin järjestelmään, niin se on vähän on vapauksiin nousta vähän ylemmäs ja puolustaa eteenpäin. Mutta sitten totta kai siinä se vaatii enemmän kommunikaatiota, se 3 linjaa ja sellaista yhtenäistä toimintaa ja koko linja pitää liikkua yhtenäisesti. Et se on niinku, semmoinen asia, mitä pitää ehkä reenata enemmän kuin 4 linjaa. Et kuitenkin aika monissa junnujoukkoissa muissa, että valtaosa ajasta on aina pelattu 4 linjaa. Siihen ollaan vähän ehkä totuttukin silloin, mutta kyllä se 3 linjaa on semmoinen, mitä pitää reenata sillä aika ahkerastikin, että se saadaan toimimaan. Nyt kun Tuko liittyy teidän riveihin, niin kukas nyt jäljellä olevista Veikkausliigan muiden joukkueiden hyökkäjistä on sitten hankalin puolustettava? No, en mä nyt tiedä. Joka joukkueessa on kyllä hyviä hyökkääjiä ja vaikea alkaa ketään nyt nostaa yksittäin, mutta et kyllä se Selman on kova Interissä ja riski on HIK:ssa. No ihan rehellisesti sanottuna, joka joukkueesta voisi jonkun nostaa, että niin kuin vaikea ketään yksittäistä. Ei tänne Veikkausliigankaan ihan turhaan niin kuin ketään nosteta, että kyllä kaikki on aina saanut oman paikkansa. Selvä. Kiitoksia Tatu Miettunen ja ei muuta kuin tsemppiä niin sinulle kuin Ilvekselläkin kauteen. No niin, kiitos.